Vuoret rauhoittavat. Ne antavat perspektiiviä. Ne tuovat pintaan sen oleellisen. Niiden edessä kovinkin luonne nöyrtyy ja ymmärtää elämän rajallisuuden. Luonnossa olet aina läsnä. Luonnossa olet oma itsesi. Rauhaa ja päästä sisälle omaan minääsi, tulee sinun olla mentaalisesti valmis siihen. Ajoituksellisesti osuin oikeaan. Vuosi aikaisemmin en olisi saanut mitään irti. Vertaan Sikkimiä ja Kanchenjungan aluetta kotiseutuuni. Rauhan läsnä, ihmisillä ei ole kiire, ajatuksille on tilaa. Ymmärtämällä nämä asiat voit kehittää.